No niin, se on sitten taas tietysti lämmintä kesäpäivää tältä heinäkuun keskeltä. Ja tervetuloa Tapio Teen kyytiin. Se olisi tänään luvassa hiekkatiepyöräilyä rennolla meiningillä ja otetaan samalla vähän tuttavuutta tähän Insera Canyoniin. Tavallaan tämä fillarihan on ihan sillain ok kunnossa, että muutama vaihde toimii, renkaat pyörii riittävän suoraan. Mitään isompaa laakerivikaa ei taida olla. Pinnatkin on paikallaan, jarrut toimii. Pyörä on kaikilla tapaa hallittavissa ja semmonen kohtuullinen ajella, että tällä taittuu työ- ja kauppamatkat ja tämmönen arjen hoitaminen. Kuitenkin tällä pyörällä ajellessa tullut semmonen fiilis, että tämä ansaitsisi enempi mahdollisuuksia kuin pelkästään olla semmonen kaupassa käynti ja työmatkahöntsävehe. Siksi on tullut semmonen olo, että tätä täytyy vähän kunnostuttaa. Pysähdytäänpä tähän hetkeksi aikaa ja katsotaan vähän tätä vekotinta. Jos nyt ihan siis näin päällisin puolin käydään läpi, niin tästä löytyy satula, tossa on polokimet, ohjaustanko ja tiettyjä hallintalaitteita, eri pari renkaat, 53-559 on siinä tuo merkintä, eli jonkinlaiset 26-tuumaset kiekot tämmöisellä, no hyvin siis kuvioidulla renkaalla. Tuossa onkin kulutuspintaa vielä hyvin jäljellä tuossa etusessa. Ja sitten täällä takana, täällä on vähän tämmönen sliksimpi. Ja näkö oliva vielä väärinpäin asennettu. Ei, se ei haittaa menoa ollenkaan. Mitäs muuta tästä vielä sanoisi? Tämmönen täysamatööri silmä sanoi, että täällä taitaa olla ihan ehjällä kierteellä olevat Tarakan liitännät. Eli siihen Tarakan hommaan, niin siihen saa vaikka ortliipit killumaan tänne. Mukana kuskattavan tavaran määrä on sikäli rajaton. Sieltä löytyy juomapullokiinnikkeet. No edestä puuttuu lokaasua ja se voisi olla ihan jees hankinta, kun voi olla, että tällä tullaan ajamaan hiekkaisilla teillä vähän joka säällä. Silloinkin kun tulee vettä ja lunta ja räntää. Onneksi tänään paistaa aurinko. Ja sitten kun vielä vähän katsellaan, niin nähdään tietysti, että täällä on pikalinkuilla nämä kiekot täällä akseliltaan kiinni. Ja jos tarvii siis rengastöitä tehdä, niin tuosta vaan vapauttaa tuon jarru ja napauttaa tuon koko kiekon tuosta alas ja alkaa hommiin. Eli voisi sanoa varsin kehityskelpoinen yksilö. Meikäläisen kropalle aivan sopiva sanoisin. Ehkä voisin hieman penkkiä nostaa ylöspäin, mutta se on ihan siis sillä ok se korkeus tällä hetkellä. Aika romuna mä tämän sain. Vähäisillä taidoillani vähän vaijereita kiristelin ja ketjua rasvasin ja kattelin, että kumit on ehejät, mitähän muuta. Irrotin tietysti tolpan satulaputkesta, laitoin sinnekin jotain rasvaa vähän ja pyyhin ruosteita pois. Sillain. Eli tämmösenäkin tämä on ihan tämmönen kohtuukuntoinen ajettava vekotin. Sanotaan sananin tuosta voimansiirrosta. 3 lehteä edessä, 7 takana. Takapakasta olen saanut toimimaan vaihteet numero mikähän on 4, 5 ja 6. Tuosta jos etuvaihtajan koskee, niin se heittää suoraan 2. pykälällä tonne 3. pykälälle sen vaihteen. Ja sitten jos yrittää siirtää takaisin 1, siinähän käy sillä lailla, että se ei enää 1 meekään. Se pysyy 2 hyvin varmasti. Eli sitten se ketju on täytynyt aina potkaista oikealla jalalla tuonne 1-rattaalle. Sen takia on vedetty niin sanotusti ketjut ristissä. Eli tuosta 1 edestä ja sitten 6 takaa.
Se on nyt ihan sama, jos tämä ketju siitä kärsii, koska sitten kun tätä pyörää vähän kunnostutetaan tuossa loppukesästä, niin kyseiset palikat menee kuitenkin uusiksi. Eikä tällä nyt niin kauas kotua lähetä, että oltais hirveässä vaarassa, jos tästä nyt jotakin ketjua menisi poikki tai vähän hammasratasta kuluu ennen aikojansa. Tässä kun mulla alkoi kesäloma, niin helteetkin loppu sopivasti niin kuin seinään. Mukava, kun voi tällä keskellä päivää käydä vähän höntsäämässä. Ei tule semmoista läkähtymisen tunnetta. Se lähinnä kiinnostaisi tietää, että onko tämä niinku 2000-luvun puolelta tämä pyörä vai onko peräti ysärimaasturi. Täysjäykkä joka tapauksessa. Ja tämmönen melko suora tankokin. Jos tällä lähtee pitempään retkeä tekemään nousukahavoista, voisi olla hyötyä. Niin, ja sen muuten piti sanomani vielä, että ne polokimet, jotka tässä pyörässä oli, eivät onneksi olleet jumissa. Ne sai helposti tuosta kammista irrotettua. Laitoin sitten niiden tilalle nämä Genesiksen mukana tulleet vähän tämmöiset pilipalimuovi hömppämikkelien ensiasennuspolkimet. Ne on nyt tämmöiset ihan ok. Noin sitä sitten hypättiin ison tien yli ja sukellettiin tänne Helsingin keskuspuistoon suunnille. Suunnittelin tuossa, että ajasin sinne pohjoiseen päin johonkin, sanotaan Pitkäkoskelle ja sieltä peltoja pitkin Haltialaan. Nyt jos koskaan on semmonen juuri sopiva päivä käydä se pellon reunaa seuraava polku ajamassa. On ihan oikeanlainen konkeli alla. Mä en tiedä, olisiko mulla tällä hetkellä varaa ostaa edes sellaista Canyon-merkkistä pyörää, mutta sittenkö siihen runkoon kirjoitetaan Insera. Heti pyörää hinta jostakin syystä muuttuu heti halvemmaksi. Itse asiassa tuo pyörä ei maksanut mitään. Sain vaan tietää, että tommosen kyseisen yksilön saa käydä erästä pyörätelineestä noukkimassa. Niin minähän sitten kävin ja ilmoitin entiselle omistajalle, että se on nyt haettu ja paljon kiitoksia. No sitten toki mä voisin hommata jonkun kalliin pyörän, vaikkapa Canyonin, jossa ei lue kyljessä Insera. Ja sekin on ihan yhtä hyvää. Niin kauan kun se pyörä palvelee meikäläisen intressejä ja niitä käyttötarkoituksia. Mutta mulla on semmoinen filosofia tässä, että kun näytän esimerkkiä, että tuommoisella halvemmallakin pyörällä voi aivan hauskaa pitää, jos tätä hommaa ei ota sillain turhan vakavasti. Mä oon ajatellut, että se saattaisi ehkä rohkaista joitakin ihmisiä ajelehen omilla fillareillaan, ehkä hieman gonahtaneilla, joita pikkusen kunnostamalla voidaan saada ihan kelvollisiksi ajopeleiksi. Hei vaan, nyt pannaani syötiin. No niin, päästään poluille. Tätä sitten Haltialaan asti. Jee! Tämä pyörä on ikä tehty tänne. Tekniikkalaji tämä offroad-kuvaaminen käsivaralta. Toisaalta tämä polku ei ole liian haastava. Onnistuu tämä videoblogin tekeminen näin vauhista pyörän päältä. Nyt on heinäkuun 7. päivä. Aurinkoisena lämpimänä kesänä vuonna 2022. Tilasin tänään 2 pyörähuoltoaikaa luottoliikkeestäni. Ensimmäisenä lähtee huoltoon tämä. Toisena lähtee huoltoon Genesis, joka nyt on ollut huhtikuun lopulta asti ajamatta taannoisen onnettomuuden vuoksi. Nyt saadaan 2 kovaa kuntoon. On tallissa peliä millä ajaa. Ja tämä polkuossuus alkaa nyt tulee loppupuolellensa.
Haltialaan kun pääsen, täytyy taas tuo nesteytys ulkoistaa vanhalle pehtorille ja hommata pyöräilyseuran lasku jotakin hyvää viilentävää juotavaa. Se, mitä pyöräalan ammattilaiset toivottavasti saa tästä fillarista meikäläisen speksien ja toivomusten mukaan kustomoitua, jää nähtäväksi. Ja mitä tahansa kysyttävää tai kommentoitavaa tai mietittävää jäi, niin jatketaan tarinaa tuossa kommenttipalstan puolella. Ja sitten on tullut aika kiittää sinua tämän videon kahtelusta. Toivotaan iloa ja rauhaa sinun päivääsi ja takkuu varmasti nähdään seuraavalla kerralla jossakin joskus. Kiitos kun olit mukana. Heippa!